Ja morjesta runsaat seuraajajoukkoni. Nyt oli lauantai kyseessä ja viikonloppu ja syysviikonloppu sellainen. Hyvin epävakaista säätä tarjolla. Ja tarkoitusperähän nyt oli lähteä sitten vähän kirppiksiä kiertelemään ja tässä ollaan matkalla Martinkylän tietä kohti Talmaa. Ja näitä Wade Antiquesin kautta tutustunut Mikko-nimiseen kaveriin ja hän kutsui, että lähdetäänkö käymään vähän kirppiksellä ja totta kai me nyt lähdetään. Siinä mennään juuri Martinkylän aseman ohi. Ensimmäinen paikka oli Mäntsälässä Kirppis Mingo, mikä on aika kiva paikka, kannattaa ehdottomasti käydä. Yläkerrasta löytyy tuotteita vähän enemmän. CD-levyjä ei juuri sieltä löytynyt mitään isompia, mutta semmoinen pieni erä kumminkin ja ihan järkihintaan. Kasettejakin oli tarjolla, mutta hyvin vaatimatonta laatua. Hintoihin en niinkään keskittynyt. Kaiken näköistä karivepsää ja konsta hietasta sun muuta. Mutta mitä sieltä sitten tarttui tästä runsaasta valikoimasta? Tulee ihan tuossa hetken kuluttua esiin. Kirjokaaren pelastusarmeijan, mikä lienee kirppis, niin siellä oli kanssa ihan kivoja kasetteja, VHS:ia ja DVDtä sun muuta. Jotain muutamia tuotteita sieltä sitten tarttu matkaan. Ehkä suurimpana oli nämä Elviksen faniklubin kirjat tai kirjaset, lehtiset, mitä ne nyt lienee onkaan. Sitten mentiinkin ostomyyntiliikkeeseen, missä on aivan mieletön määrä CDtä. Mutta aikataulusyistä ei niitä kerennyt ihan kaikkia käydä läpi. Mutta tonne pitää palata. Oikein kiva paikka. Ja vinyyleitäkin löytyy aika reilusti. Ja sitten Kellokoskella seuraava kohde, mikä oli kyllä tällä kertaa pettymys. Erittäin hieno kirppis, tyylikäs, mutta tarjonta ei nyt osunut onkeen. Jaha, ja viimeinen olikin ehkä parhaimpana jopa museoarvoa omaava Wade Antiques liike Tuusulassa. Eli vanha huoltoasema siinä Unkan vieressä. Acceptiähän sieltä löytyi.